Kuten ehkä huomasit, niin tässä miksauspöydässä on aika paljon kaikennäköisiä nappuloita, ja jos et tiedä mitä niillä tehdään, niin älä koske, mutta tämän videon jälkeen periaatteessa sinun pitäisi tietää mitä näillä tehdään. Ensimmäisenä täällä on paikka, mistä ääni menee sisään, joko tämmöisestä XLR:stä tai tämmöisestä plugitöpselistä jakista. Ja sitten seuraavaksi meillä on siinä limitteri, jonka suosittelen, että se on ainakin nyt koulukäytössä aina päällä. Se ei varsinaisesti tee sille äänelle mitään, paitsi äärimmäisessä hädässä, jos joku tiputtaa mikrofonin tai joku rupeaa pahasti kiertämään, tai muuten kuuluu joku hillittömän kova ääni suoraan mikrofoniin, niin tuo pikkasen sitä leikkaa ja ravistelee pois. Sitten meillä on iso punainen nappi, tai no ei nyt niin iso, mutta kumminkin. Siinä lukee, että gain, se on tavallaan esivahvistin sille äänelle. Sitä täytyy vähän vahvistaa, jotta sille voisi tehdä jotain. Tällä säädetään periaatteessa se, että kuinka lujaa kuuluu, se säädetään mikrofonin mukaan ja se säädetään puhujan tai laulajan mukaan, että kuinka paljon sille kärsii antaa, että se kuulostaa hyvälle ja kuulostaa tasapainoiselle muiden kanssa. Se varsinainen miksaaminen siis tehdään näillä punaisilla napeilla. Sen lisäksi siinä on 2 nappia USB-returnista, ei tarvitse välittää, se on pois päältä aina, me ei tarvita sitä täällä ollenkaan, mutta tämä alle 100 Hz bassoklipperi on ehkä syytä laittaa päälle silloin, kun kyseessä on ihmisääni. Se vähentää sitä mikrofonin jytinää ja kolinaa ja P-kirjainten paukahtelua ja poksahtelua ja muita semmoisia ärsyttäviä matalia ääniä. Seuraavaksi siinä on ekvalisaattori, siellä on korkeat äänet ja sitten siellä on matalat äänet ja sitten siellä on äänet, jotka on siinä välissä. Tämän vehkeen toiminta on sellainen, että mitä vähemmän siihen puuttuu, sen parempi. Jos siihen on pakko puuttua, niin sitä säädellään. Eli voi olla, että jollakulla ässät sähähtelee niin kovaa, että niitä tarvii vähän leikata, niin niitä saa tuolta sitten pikkasen pois. Tai jos jossain bassot jymisee kauheasti, niin sitä voi pikkasen leikata. Nämä välissä olevien nappien toiminta selviää, kun laitat jotain musiikkia, vaikka tulee puhelimesta tähän pöytään, niin sitten pelleilet, täällä on sitä varten oikein piuha erikseen, niin kokeilet mitä niin siinä tapahtuu, mitä niillä tehdään. Vihreitä nappeja me ei oikeastaan käytetä, ne on aukseja, eli jos olisi kauheasti rockibänditoimintaa, niin näistä voitaisiin laittaa sitten monitorointi, että rumpalikin kuulee, mitä se basisti oikeasti siellä soittaa. Siniset napit lähettää signaalia tähän tämän pöydän omaan kaikulaitteeseen, mikä on täällä, mistä voidaan sitten säätää vielä lisää kaikua, ihan niin kuin tässä hallissa nyt ei kaikuisi muutenkin. Tätä ei oikeastaan käytetä, paitsi jos joku laulaa, niin sitten laitetaan vähän. Sitten palataan tänne kanavaan 1. Täällä on vielä keltainen nappi, millä saadaan käännettyä joko vasempaan kaiuttimeen tai oikeeseen. Hyvä nyrkkisääntö on se, että kultainen keskitie on tässäkin suorastaan keltainen keskitie, eli käännetään vasemmalle tai oikealle ainoastaan semmoisessa tilanteessa, että siellä on jotain ongelmia jommalla kummalla puolella. Esimerkiksi jos joku menee puhumaan mikrofoniin suoraan vasemman kaiuttimen alle, niin se erittäin todennäköisesti alkaa vinkumaan, niin kannattaa sitten kääntää vähän oikealle, niin se hiljentää pikkasen sitä vasenta kaiutinta. Sitten siellä on mute. Tässä pöydässä on hirveän hyvä homma, että sieltä syttyy kirkas punainen LED-valo palamaan, jos mute on päällä, että sen kyllä huomaa, jos se on jäänyt päälle. PFL on semmoinen hyvä työkalu, se ei oikeastaan tee sille äänelle mitään, mutta se lähettää sen äänen tänne mittariin, eli tällä voi yksi kanava kerrallaan katsoa, että kuuluuko sieltä ääntä vai ei, eli tämä on kaikennäköisten häiriöiden metsästelyyn juuri oikea ja hyvä työkalu. Sitten siellä on mahdollisuus lähettää sitä ääntä 3 paikkaan. MST on master, eli se lähettää suoraan sen signaalin tänne master-liukuun ja se ohittaa kaiken muun tässä matkalla. 1, 2 ja 3, 4 on gropit ja niitä on täällä tämmöiset liuvut täällä näin, joista sitten myös se ääni voidaan lähettää masteriin tai jonnekin muualle. Ja ne gropeista voi myös ottaa sen äänen suoraan ulos tuolta, jos haluaa tehdä jotain, että viedä siitä niin kuin jonnekin ihan muualle sitä ääntä talteen tai soittaa sitä jossain muualla. Mä suosittelen näissä aina semmoista, että esimerkiksi kaikki langattomat mikrofonit lähetetään groupiin 1 ja 2.
joka on tässä, joka sitten lähetetään tonne masteriin molemmat puolet. Ja sitten sulla on erikseen tässä liuku, mistä sä saat hätätilanteen tullen nykästyä kaikki langattomat mikrofonit pois päältä kerralla. Vielä tästä gainin säätämisestä. Gaini yritetään säätää sillä tavalla, että täällä saisi tämä liuku olla suurin piirtein 0 kohdalla. Se menee 0–10, kun työntää ylöspäin, ja miinus äärettömään, kun kiskoo sen alas, eli kokonaan pois päältä toisin sanoen. Ja jos se on näin ja tuntuu, että korvat hajoaa, niin sitten täältä kannattaa vähän pienentää ja vastavuoroisesti toisinpäin. Syy, miksi halutaan se siihen 0, on se, että se värittäisi sitä ääntä mahdollisimman vähän, koska kaikki nämä nappulat tekee sille äänelle jotain, mitä sille ei välttämättä tarvitsisi tehdä. Ja sitten jos esityksessä tarvii ääntä vähän lisää, niin nostetaan täältä tai lasketaan täältä. Eli lyhyesti vielä. Limitteri päälle, bassoleikkuri päälle, säädä gaini niin, että liuku saa olla 0 kohdalla, lähetä ääni grouppeihin tai suoraan masteriin. Jos menee grouppiin, niin sitten groupeista masteriin ja masterista liukua auki, ja sieltä se sitten alkaa kuulua vahvistimesta kohtapuoliin tuolta. Sitten jos näiden vimpaimien kanssa menee jossain vaiheessa sormi suuhun, etkä tiedä mitä pitää tehdä, niin ei se mitään, me ollaan onneksi koulussa, niin täällä voi aina kysyä ja sitten neuvotaan. Mieluummin niin päin, että kysyt vaikka 2–3 kertaa liian usein sitä samaa asiaa, kun että kysyt sitä 1 kerran liian vähän.